Tässä videossa kerrotaan asiakirjastandardista. Asiakirjastandardi on tämmöinen virallinen ohje siitä, kuinka viralliset asiakirjat pitäisi laatia. Tämmöisiä asiakirjoja voi olla esimerkiksi pöytäkirjat, sopimukset, viralliset kirjeet, tarjouspyynnöt, tarjoukset. Melkein kaikki viralliset tekstit, mitä voi tehdä, niin voi laatia tällä virallisella asiakirjastandardilla. Tästä löytyy malli Studentista, kun hakee asiakirjastandardi hakusanalla. Tulee opiskelukirjoittaminen MAMK. Ja sieltä ihan alalaidasta löytyy asiakirjastandardi. Se on Wordin doc-muodossa tai sitten yleisessä RTF-muodossa. Ja otetaan tuo doc-muotoinen tiedosto. Asiakirjamalli näyttää tältä. Siinä on ensinnäkin ylälaidassa tämmöiset vakiotekstit. Nämä on ylätunnisteessa, tämmöisenä näkyy vähän harmaampana. Niitä ei pääse suoraan klikkaamalla muokkaamaan, kaksoisklikkaamalla pääsee muokkaamaan, taikka sitten oikealla näppäimellä ja muokkaa ylätunnistetta. Nämä on siis ylätunnisteita. Ylätunnisteen idea on se, että kun tehdään ylätunniste, niin se sama teksti tulee joka sivun ylälaitaan. Tämä on kaksivuinen asiakirja, niin nämä samat tekstit on täällä sivulla 2 ja sivulla 1 ylälaidassa. Mitä täällä ylätunnisteissa on? Niin täällä on ensinnäkin asiakirjan laatijan yhteystiedot. Tämän mallipohjan on laatinut Suomen standardisoimisliitto SFS ry, ja tässä on heidän yhteystietonsa. Ja jos tehdään oma asiakirja, niin sitten laitetaan omat yhteystiedot ja muut tähän kohtaan. Sitten tässä on jotain muita tietoja. Tämä on myös pakollinen kohta ja tämä on asiakirjatyyppi. Se voi olla esimerkiksi pöytäkirja, se voi olla hakemus, tarjouspyyntö. Tähän tulee sellainen avainsana, joka kuvaa sen, minkä tyyppinen asiakirja nyt on kyseessä. Alle voi laittaa tarkenteen, mutta tämä kenttä ei ole pakollinen. Ja sitten pakollinen kenttä on myös päivämäärä, milloin asiakirja on laadittu. Tässä on tämmöisiä lisäviitteitä asiakirjaan. Näitäkään ei ole kovin usein tarvitse, mutta jos me halutaan kertoa, että esimerkiksi tämmöinen arkistonumero voidaan laittaa tähän, tai muu tunniste, että mikä esimerkiksi, tämä on nyt ensimmäinen vuonna 2007 tehty, esimerkiksi pöytäkirjat voidaan merkitä tänne, monetko pöytäkirja on. Ja sitten on sivunumero. Jos meillä on yksisivuinen asiakirja, sivunumeroa ei tarvitse. Jos meillä on useampi sivuinen asiakirja, niin sitten annetaan sivunumero ja sulkuihin montako sivua tässä asiakirjassa kaiken kaikkiaan on. Eli tämä on kaksivuinen asiakirja, josta nyt katsotaan sivua numero 1. Katsotaan lyhyesti, mitä muuta tältä löytyy. Meillä on vastaanottajan yhteystiedot tässä seuraavana. Tässä on tämmöiset yleiset yhteystiedot esimerkkinä. Sitten on jonkinlainen viite, mihin tämä meidän asiakirja liittyy. Se voi esimerkiksi, jos tämä on tarjous, niin annetaan tästä tarjouspyynnön tieto, milloin tuo tarjouspyyntö on tullut. Kyselynne, jos tämä on tämmöinen kirje, joka on vastaus johonkin, niin tässä voi olla kyselynne, viittaus milloin kysely on annettu. Yksi esimerkki, missä ehkä olette käyttänyt tätä tämmöistä asettelua, on työnhaku, työhakemus. Ja silloin tähän voisi tulla se, mistä on esimerkiksi nähnyt sen työpaikkailmoituksen. Sitten tulee asiakirjan tunnistetiedot. Sitten tulee asiakirjan otsikko, joka kertoo, mistä tässä on kyse.
Tämä on tämmöinen mallipohja, niin tässä on asiakirjan tunnistetiedot otsikkona. Eli täällä tekstissä nyt kerrotaan, minkälaisia tunnistetietoja asiakirjassa on. Jos meillä olisi vaikka työhakemus, niin me kirjoittaisiin tähän, että mitä työtä me ollaan hakemassa. Muuten tässä sitten kerrottaisiin se lyhyesti semmoinen otsikko tälle meidän tekstin sisällöstä. Sitten meillä on tekstin sisältö, missä kerrotaan se asia, oli se sitten pöytäkirja, kirje, työhakemus tai mikä vaan, niin jonkunlainen sisältö. Siellä voi olla otsikoita, ei ole pakko olla, jos on lyhyt. Jos on pitempi, niin kannattaa tehdä otsikoita. Tuolla tekstissä kerrotaan vähän siitä, että minkälaisia nuo sisällöt voi olla ja muotoilut. No kannattaa ehkä lukea täältä asiakirjastandardista ennen kuin nämä poistaa. Muutenhan nämä tekstit voi täältä enimmäkseen poistaa. Nämä on tämmöisiä esimerkkitekstejä vaan. Sitten meillä on vielä alatunniste, eli joka sivulla näkyy tämmöinen teksti sivun lopussa. Ja siellä on lähettäjän yhteystiedot taas. Tässä on vähän enemmän yhteystietoja tuolla ylhäällä. Tänne on laatinut yhdistys, ja usein yrityksetkin käyttää tätä, laittaa yhteystiedot tänne alas. Jos yksityinen ihminen tekee esimerkiksi kirjeen tai työhakemuksen, niin silloin harvemmin laitetaan tänne alatunnisteeseen yhteystietoja. Ne on siellä kirjeen alussa jo mainittu. Mutta täällä alatunnisteessa voi olla myös yhteystiedot. Ja tämä on siis alatunniste, niin tämäkin näkyy joka sivun alalaidassa. Taas pääsee Eskillä tai kaksoisklikkaamalla muualta pois. Ja katson täällä lopussa. Tämä on siis tämä varsinainen teksti on sisennettynä. Ja sitten sinne tulee loppuun mahdollisesti jonkinlainen lopputervehdys. Ja kuka sen asiakirjan on laatinut. Mahdollisesti tilaa allekirjoitukselle. Varataan tuohon nimien yläpuolelle. Lopuksi sitten voidaan esimerkiksi viitata liitteisiin, jakelu, kelle se on menossa ja muuta tämmöistä asiakirjan tämmöistä metatietoa. Katsotaan, miten muokataan tämä teksti, jos me haluttaisiin tähän johonkin omaan käyttöön. Kaksoisklikataan vaikka tuosta ylälaidasta. Tämä on tämmöisiä sinisiä apunumeroita, mitkä kertoo, että miten näitä sisennetään. Esimerkiksi nämä tekstit sisennetään 9,2 senttimetriin. Ja se on niin kuin neljäs sarkain vasemmasta laidasta. Näitä aputekstejä me nyt ei tarvita, kun meillä on jo valmiiksi nämä paikallaan niin ne voidaan poistaa. Mutta korvataan ne kuitenkin 2 tyhjällä rivillä, että saadaan nuo tekstit sinne, missä ne oli äskenkin. Nämäkin tekstit voi poistaa ja kirjoittaa omat yhteystiedot tänne tilalle. Tässä kannattaa varoa. Nämähän oli sinisellä nämä numerot. Jos me poistetaan vaan ja aletaan kirjoittamaan, niin voi olla, että meillä tulikin muotoilu noista sinisistä numeroista. Jos tämmöistä tapahtuu, niin sitten kannattaa kumota se toiminto, edellinen toiminto, mikä me tehtiin, niin että me saadaan se muotoilu takaisin paremman näköiseksi. Kumotako tapahtuu tämmöisellä nuolella tältä valikosta, tai Ctrl-Z voidaan painaa näppäimistöltä. Tällä kumotaan edellinen, mitä me tehtiin, eli mä kirjoitin tuon oman nimeni tonne, ja se selvästi otti tuosta ykkösestä sen sinisen värin, mitä me ei haluta. Me halutaan kyllä tämä ylirivi, niin kuin tässä esimerkissä on, niin tälleen tummennetulla tekstillä, lihavoidulla tekstillä. No, miten me saadaan tähän teksti sille, että se ei ottaa sinistä väriä, niin esimerkiksi sillä tavalla, että kirjataan oma nimi tänne loppuun, ja sitten vasta poistetaan tuo alussa oleva teksti.
Nyt meidän pitää aina katsoa, että nämä muotoilut ei mene rikki. Tämä asettelumalli, teksti, se oli samassa kohdassa kuin tuo vakioasiakirjateksti, joten siirretään se tabulaattorinäppäimellä tonne oikealle paikallensa. Tabulaattorinäppäin on tuo näppäimistöltä löytyy Q-kirjain, niin sen vasemmalla puolella oleva näppäin. Laitan tänne vaikka yhteystiedot. Mä voisin laittaa ammattikorkeakoulun osoitteen sinne. Tuo patteriston kato 3D. Nyt jos me netistä kopioidaan tai jostain muusta asiakirjasta kopioidaan tietoa tänne asiakirjastandardin pohjaan, niin se voi täältä kopioida ihan kopioi-komennolla. Mutta sitten kun me liitetään se tänne näin, niin meillä voi tulla erilaisia turhia rumia muotoiluja, jos me esimerkiksi nettiselaimesta kopioidaan tai sähköpostista kopioidaan asioita. Niin nämä pitäisi aina liittää tällä säilytä vain teksti asetuksella. Tällä ensimmäisellä liittää säilytä lähteen muotoilu, silloin se ottaa muotoilun sieltä, mistä me kopioidaan se, ja sitten voi tulla kaikkia erilaisia kirjasimia ja muita outoja muotoiluja. Ja sitten tuo ei välttämättä enää näytä tuo teksti siltä, mikä tuossa asettelumallissa on. Ja otetaan tuo säilytä vain teksti, ja sitten poistetaan tuo alkurivi tuosta noin. Taas tuo vakioasiakirjateksti siirtyi pois paikaltaan, yksi tabulaattori näppäin, niin saadaan tuosta. Meillä oli 500100 Mikkeli, muistaakseni. Laitan sen tuohon noin. Ja puhelinnumeroa en nyt muista. Niin kuvitellaan, että mun puhelinnumero olisi vaikka tämä. Ja taas päivämäärä lähti väärään paikkaan, niin nämä kannattaa muistaa, että missä kohdassa nämä oli. Minkälainen me tehtäisiin tästä, niin me tarvitaan joku asiakirjan tyyppi päättää. Tehdään tästä nyt vaikka hakemus. Teksti. Ja alle tulee jonkinlainen tarkennus siitä, minkälainen hakemus tämä on, mutta se on vapaaehtoinen kenttä, joten se voidaan poistaa. Sitten me halutaan päivämäärä, jolloin me on tämä asiakirja laadittu ja laitetaan siihen tämän päivän päivämäärä. Sivunumero. Luultavasti tehdään tästä vain yhden sivun mittainen, jolloin sivunumeroa ei tarvita. Samoin nämä muut viitetiedot, niin näitäkään me ei tarvita tässä hakemuksessa. Tässä on, mitä me halutaan tähän ylälaitaan, tämmöinen aika minimaalinen. Omat yhteystiedot, asiakirjan tyyppi ja päivämäärä. Sitten meillä on vastaanottaja. Ja tähän me voidaan kirjoittaa joku vastaanottaja. Laitetaan nyt vaikka Mikkelin yritys Oy. Huomataan taas, jos tuohon rivin alkuun alkaa kirjoittamaan, niin se muuttuu helposti siniseksi. Otetaan kumoa, jotta saadaan tuo sininen teksti, mikä meiltä lähti tulemaan, niin pois. Ja kirjoitetaan mieluummin tänne loppuun tuo teksti, ja sitten poistetaan rivin alku. Silloin me saadaan tuo muotoilu oikein. Ja oletaan nyt, että tuossa nyt on hyvät yhteystiedot vastaanottajalle. No, minkälaisen hakemuksen mä tekisin? No ehkä mäkin laitan tuohon
Sanotaan vaikka, että tuo yritys on ilmoittanut jossain, että he haluaa yhteistyökumppaneita johonkin projektiin, niin mä voisin tähän laittaa, että missä mä oon nähnyt sen ilmoituksen vaikka Länsi-Savossa, millä päivämäärällä. Toisaalta, jos mulla ei ole oikein tietoa, että mistä mä sen on saanut tietoa, niin että he hakee yhteistyökumppaneita, niin tuo kenttä voidaan poistaa kokonaankin, sitä ei välttämättä tarvitse. Ja oletaan nyt vaikka, että he hakee yhteistyökumppaneita johonkin projektiin, yhteistyökumppani, tuotekehitysprojektiin. Ja poistaan tuo tekstialusta. Tämä on tosiaan paras tapa, että kirjoittaa loppuun ja poistaa tuon alkutekstin, niin varmimmin pysyy nämä muotoilut ennallaan. Toinen vaihtoehto olisi semmoinen, että poistaa tätä lopusta tekstiä ja sitten kun tässä alkaa tulla uusi muotoilu, ei mene tänne asti, vaan tohon kohti poistaa ja kirjoittaa ja sitten poistaa nuo erikoismuotoilut tuosta alusta. No, nyt tässä on tämä varsinainen teksti. Tämä kannattaa lukea, tässä kerrotaan mitä kaikkea tuossa asiakirja voi sisältää. Mutta suurimman osan tästä tekstistä voi kyllä ihan poistaa sitten loppujen lopuksi, koska se ei liity tähän, mitä me itse ollaan kirjoittamassa. Ja sitten mä voin kirjoittaa tähän siihen itse tekstin, että olemme valmiita alkamaan yhteistyöhön liittyen tuotekehitysprojektiin. Jotain. Tässä kannattaa sitten mahdollisimman selkeästi ilmaista ne asiat, mutta tässä nyt esimerkiksi on tämmöinen lyhyt vaan. Ja sitten yleensä jos yksityinen ihminen lähettää tämän viestin, niin annetaan jonkinlainen tervehdys sinne loppuun. Ystävällisin terveisin. Jätetään 3 riviä tuohon väliä ja tuohon voi sitten kirjoittaa allekirjoituksen jostain tulostaan. Nyt teillä ei ole liitteitä eikä muita tämmöisiä tietoja, niin voidaan poistaa. Ja suunnilleen tältä nyt näyttää tämä valmis asiakirja. Se ei tarvitse tulla tämän monimutkaisemman näköinen. Tekstiä tietysti voi olla vähän enemmän, jos on pitempi asia. No, meillä on vielä alatunnistetitiedot. Sinne voisi laittaa nuo omat yhteystiedot ja ehkä vähän laajennettunakin, mutta toisaalta ne voi poistaakin. Otetaan oikealla näppäimellä muokkaa alatunnistetta ja poistaa nyt tässä tapauksessa ne saa maalattua ja vaikka delete-näppäimellä painettua, niin poistuu. No, me lyhennettiin tuo teksti niin lyhyeksi, että siinä on vain 1 sivu ja se on nyt tässä valmiina. Tähän tyyliin voi tehdä esimerkiksi sen ensimmäisen tai sen asiakirjastandardin kotitehtävän. Ja siihen ei tarvitse oikeastaan tänne enempää.